Tervehdys! Tämä onkin vähän erilainen video. Taustat ovat semmoiset, että kävin maaliskuussa Puolassa ja ennen sitä tyttäreni sanoi, että iskä, sinun pitäisi kokeilla Duolingoa. Ja voit oppia jotain juttuja sinne reissuun. Ja mä olin nähnyt tietysti, kun muut on tätä käyttänyt ja tiedän, että sen ei mikään... Kato, terve kissa. My baby! Mwah! Niin, tiesin, että se ei ole mikään semmoinen hirveä, välttämättä kauhean hyvä oppimisväline. Mutta ei ollut kuitenkaan niinku tavallaan tietoa sitten siitä, että miten se käytännössä toimii. Että oli vaan niinku nähnyt, kun joku käyttää sitä, suunnilleen oli joku haju, että miten se toimii. Mutta nyt mä oon käyttänyt tätä 93 päivää. Ja mä en oikein tiedä, onko mä oppinut mitään. Znamy tego chłopca. Ehkä ainoa mitä tässä niinku oppinut on siis sanoja, joo. Mutta sanavarasto tässä sovelluksessa on hyvin erikoinen. Eläimiä. Sitten syömiseen ja juomiseen liittyviä juttuja lähinnä. Ja sitten ollut. Ja sitten nyt on tullut jotain niinku asuntoihin liittyviä juttuja. Huonekaluista ja tämmöisistä. Ja sitten toinen juttu, mitä tässä nyt on oppinut, niin on sillain niinku, että niinku miten niinku nämä verbit muuttuu, kun riippuen tekijästä. Esimerkiksi kun tuossa on tuo myh, niin se on sitä aina, että me. Znamy. Eli me tiedämme tämän pojan. Ei tarvitse. We do know. Sitten kun tää englanniksi, niin aina välillä tulee semmosia aivopieruja välillä, että niinku ei vaan niinku jää sieltä joku pois aina välillä tai joku jää pois, kun ei ajattele, aivot ei ajattele. Letter. Yes, on list. Eikö se oo? On. My to znamy. My to znamy. Näin. Puhelimella on sulla niinku vaihtoehtona ei ole käyttää näitä, mutta Znam kobietę. Mutta tässä on. Joo. Znam kobietę. Znam kobietę. Kun kaikki ymmärtää. Słyszysz psa? Tää tässä on kuulemista, sen mä muistan, ja sit sinä kuulet ja saa on koira. Ja näin. Tähän tulee tää. Mówicie po polsku. You speak Polish. Niin se pitäisi olla. Mówicie po polsku. Mówicie po polsku. Niin mä just sanoin. Toki mä voisin käyttää näitäkin, mutta en mä nyt käytä. Tuo vaan toisto sitä edellisestä. Nie piszemy. Olisi tullut kirjoittaa tossa. Piszemy. Joo, kyllä. Yleensä tein että mä en katso noita, mutta sitten jos en ole ihan varma, niin sitten mä katon. Eli me. Enpä kirjoita. Nie piszemy. Nie piszemy. Mitä? Nie piszemy. Nie piszemy. Joo, just näin. Pikku, joo. Näin se vaan menee. Nyt tää on sama, eli... Miten se kirjoitettiin? Noin. Eikö niin? Joo. Widzimy tamte kobiety. Näin. Widzimy tamte kobiety. Joo, tietoutta, ymmärrystä. Znam psa. Mikä? Znam psa. Piszesz list. Czy wy znacie tamtego psa? Czy one mówią po angielsku?
Miksi se tolleen menee? Czy one mówią po angielsku? Wypiszecie list po polsku. Eli taas kirjoitellaan. Joo. Wypiszecie list po polsku. Wypiszecie list po polsku? Joo, just näin. Vittu ihan täydellistä. Widzę tamtego chłopca. Siellä. Miksi laitoin koon tuohon? Mä en tiedä mikä mua vaivaa. Znam. Kobietę. Mä en tiedä miksi toi tulee 2 kertaa. Mówicie po angielsku i po polsku. Joo, eli you speak. Kun sä laittaa nämä kielet oikein päin. Koska mä pystyn hyvin usein laittamaan nämä niinku väärinpäin. Koska mä en tiedä mikä mua vaivaa. Mua vaan vaivaa joku ongelma. Mulla on ongelma päässä. Mówicie po angielsku i po polsku. Angielsku. Miksi po jäi siitä? My widzimy chłopca. Jotakin toistaa itse. Näytään semmoisia harjoituksia, mitkä vissiin niinku jotain vaikeita ollut, mutta mä en oikein tiedä. Musta tuntuu, että aina kun tuossa on sellainen jotain niinku, jotka on ollut mukaan vaikeita, niin nämä on semmoisia ainoita, mitä mä osaan. Widzimy tamte kobiety. Näemme tuon naisen. Tai naiset. Nuo naiset. Joo. Se on Y, niin se on monikossa, joo. Mä en tiedä, onko tästä niinku oikeesti mitään hyötyä, jos niinku... Mullahan se ei oo mitään tavoitteita varsinaisesti. Mä haluan tekee tätä vaan sen takia, kun mun tyttäreni pyyti silloin, tai ehdotti, sanotaanko näin. Ja mä oikeastaan siitä päivästä lähtien vaan niinku tehnyt näitä, koska tää sovellus tekee kaikkensa, että sä teet sen seuraavan setin. Ja mä jatkan niin kauan, kun mä jaksan jatkaa ja mä katson, että onko tästä mitään hyötyä. Mä veikkaan, että semmoisen puhumisen kannalta tästä ei ole mitään hyötyä. Että niinku yrittäisi ihmisten kanssa puhua. Ehkä tämmöiset peruskysymykset ehkä joo. Mutta sitten kun sä saat siihen vastauksen, niin sen jälkeen tavallaan, että sä ymmärrä enää yhtään mitään. Tällä ei voi oppia kauhean syvällisesti, että sun pitäisi sitten varmaan samaan aikaan tehdä jotain muita keinoja oppimiseen käyttää, koska yksinkertaisesti tää on niin suppeita touhuja. Tähän sovelluksen ideahan ei ole varsinaisesti opettaa kellekään yhtään mitään, vaan tehdä rahaa. Sehän tässä on, että ei tämä ole mikään hyvän tekeväisyysjuttu, vaan tämä on bisnestä. Jos tää opettaisi hirveän hyvin, niin eihän tätä kukaan tekisi. Tavallaan tää on niinku matalimman kynnyksen kautta oppimista. Ja sä opit vähän tässä. Kyllä se on totta, että sä jotain opit, mutta et sä tällä nyt niinku kuuhun mene. Etkä puolaa. Tätä on tullut tehtyä aina välillä tai päivittäin välillä. Joskus enemmän yövuorossa varsinkin on tullut välillä paukutettua aika useampikin pidempi sessio, kun on ollut vähän tylsää. Jos on ollut rauhallinen yö, niin siinähän se menee. Toki aamulla ei. Et kyllä muista yhtään mitään, koska no, yövuoro. Se on se syy. Mutta joo, minä jatkan harjoituksia. Jatkakaa tekin jotakin, mitä ikinä teettekään. Kiitos. Hei hei.